15.8.2015. Kaunis elokuinen lauantaipäivä Suuri-Joutsenon Ylitaidemuseon pihalla. Lukuisia taiteen ystäviä on kerääntynyt todistamaan uusien kolmiulotteisesteettisten veistosten julkistusta. Arvon suurijoutsenalaiset ja muu juhlaväki. Minulla on ilo toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi Suuri-Joutsenon Ylitaidemuseon. Uusi eteläkarjalaisten rakastama kuntaliitosylipormestari Härkönen saapui juuri avaamaan näyttelyn ja paljastamaan maailmallakin palkitut veistokset. On viimein koittanut se kauan odotettu päivä tämän innokkaasti kasvavan yhteisömme piirissä, että kuraattorimme ovat saaneet Ylitaidemuseon kokoelmiin maailmanluokan kultamitalistiteoksia maailmalta. Tämä jos jokin tuonee Suuri-Joutsenolle kansain ja kunnan välistä kunniaa ja aiheuttaa reipashenkisen kulttuurijuhlan, mitä varmaan tässä yhdessä ja vietämme. Kaikki vaikuttaakin sujuvan, niin kuin Strömsössä, niin kuin tapaamme täälläkin päin sanoa. Täten minä, Jussi Härkönen, Kuntaliiton ylipormestarin ominaisuudessa julistan tämän ainutlaatuisen... Ainutlaatuisen... Hei. Varokaa. Vetyraajat motherfucker! Vetyjä kaikille! Vetyjä kansalle! Tämä reipashenkinen kulttuurijuhla keskeytyy yllättävästi. Ketsuppia ja sinappia! Vetythän ovat siis ex-Lappeenrannan vanha perinneruoka, lihapiirakka, kinkulla ja munalla. Takaa kiinni! Syökää vetyä, juokaa puolia! Pysykää lappeenrantalaisina! Paskat pitää! Kolme kirjainta! VRO! Vetyraajat Anonymous motherfucker! Se ei vitsi, me on tuottunut tästä toiminnasta. Ne on jo pitkään aikaa piikitellyt meidän Kalevatron-festivaalia, Vetyraajat, Abnormals, mikä se on, en tiedä. Ja sit ne tulee ja krässää meidän bileisiin, jotka on ihan niin hyvässä hengessä järjestetty kaikille kansalle. Ja sit ne vielä vie sen Härkösen. Ja syöttää jotain myrkytettyjä vetyjä täällä jengi hymysuussa, että vetää vetyjä. No, hävytön meininki. Toivottavasti ei enää nähdä niitä tyyppejä. Näin asiaa kommentoi Ylitaidemuseon kuraattori. Ottakaa nämä valmiit puolet sitä. Mene! Ei. Ja niin tämä tuntemattomana pysyttelevä, itseään Vetyriot anonyymiksi tituleeraava terroristiryhmittymä vei kuntaliitos ylipormestari Härkösen mukanaan. Kunnan keskustaa evakuoidaan ja kansa on syystäkin hämillään, sillä vesitorni on tulessa ja kaupunki kaaoksessa. Seuraavaksi järjestön julkaisema internet-tiedote. Työ. Suuri-Joutsenon epäjumalan palvojat. Kuntaliitos Sukurutsan pääarkkitehdit. Tätäkö työ sitten halusitte? Nimittäin tää mies tässä. Kuntaliitos ylipormestari Härkönen. Me pidetään häntä panttivankina, kunnes Lappeenranta palautetaan Lappeenrannalle. Nimittäin nyt meidän mitta on täys. Ja ihan vaan varoitukseksi. Me poltetaan tää vesitorni.